vaan semmoista todella spooky hommasta. Semmoisen kuin hypnoosin ja noita rumputerapiasessio meiningin välimuodossa. Se oli todella Mä oon käynyt kvanttihypnoosissa ja äänimaljahoidoissa ja kaikessa. Joo, tämä on vielä mainstreami, mutta tämä Mimmi on siis, se soitti noita rumpua siellä. No, haluan päästä testaamaan. Se on hyvä Mimmi. Sekin voitaisiin heittää, että missä kaikissa jutuissa ollaan käyty. Joo. Sitten tulee liian pitkä podcasti. Onko käynnissä? Aina käynnissä. Oletko pelkät lasit vai? Noniin. Okei. Jäbä. Sitten mennään deittailun ihmeelliseen maailmaan. Ja mä tossa on todennut itselleni Tinder ja sun muut, ne saa ihan super paljon haukkuja. Ja sit mä niinku funtsin tossa kerran, että kyllä mun paras kaveri tässä kriiseilyssä tai parhaimpia on ollut puhelin, oma puhelin. Mieti, mitä kaikkea sekin on mahdollista. Toki se vie paljon ja voi tehdä pahoinvointia, mutta niinku, ilman niin aika vähän olisi jäänyt niinku, lukematta, kokematta, googlaamatta, tutkimatta, tapaamatta ja näin. Se on myös kyllä semmoinen aika iso asia, mikä on muuttanut varmaan myös tätä deittailukulttuuria ja koko meidän elämää toi puhelin. Aloin mennä muuten ihan. Nyt on Tinder ladattu kaikilla, pam näin. Niin mitäs sitten tehdään? On profiilit tehty. No se on se ensimmäinen. Joo, Tee hyvä profiili. Niin. Ootko satsannut teidän profiili? Kai sitä yrittää aina niin parhaansa varmaan siihenkin, että saisi, koska ehkä niin kuin, itselläkin jotenkin varmaan se juttu, mutta tässä yrittänyt tätä omaa niin kuin, elämää yrittää miettiä tai saada edes jollain lailla niin kuin, järkeväksi itselleen sitä, että kun jotenkin pääsi kokemaan semmoisen kunnon sielunkumppanuuden, että se niin kuin, tuntui, niin kuin kaikki tuntuu hyvältä. Ja sitten kun se menettää, niin sen, jotenkin sä haluat sen saman tien takaisin. Et nyt välittömästi mulle tää sama juttu ja sitä niin kuin yrittää, vaikka niin kuin mitä mä just sullekin sanoin, että sehän voi ihan hyvin olla, että se sun sielunkumppani ei ole vielä vapaa. Että se on vielä jossain tekee sen omia juttuja. Aivan. Että sit vaan kun jaksaa odottaa, niin se tulee sieltä. Ja no, nyt mennään profiileihin. Ootteko ladannut sinne niinku tehnyt, no parhaan sä ootte yrittänyt, jaksanut tehdä. Parhaan meillä on yhden. Niin. Kyllä mä panostan siihen. Siis mä tykkään totta kai profiili on profiili, mutta kyllä mä tykkään katsoa hyvin otettuja kuvia ja sitten hyvin kirjoittua tekstiä itsekin, niin kyllä mä yritän sen parhaan. Onko teillä kalakuvia? Ei ole kalakuvia. Onko teillä ilman paitaa kuvia? Ei ole ilman paitaa kuvia. Mikä tää vitu kalajuttu on? No niinpä, kerto. Kuuleman paljon miehiä on kaloja. Joo. Näin mäkin on kuullut. Ja voisiko sanoa näin, että jos kuuntelee naisia, niin voitaisiko me antaa ohje miehille, että älkää laittako kalakuvia? En mä tiedä, onko se niin vakava. Jos sä tykkäät kalastuksesta, niin kai se voi hyvä ilmoittaa. Kai se nainen syy kalan pystyy siinä hyväksymään. Käy sammuttaa mikroja, jutellaan jatketaan. Joo, jatketaan siitä. Nämä on sellaiset kliseet, mitä naiset usein, tai miehetkin varmaan, totta kai miehetkin nostaa, mutta se, että niinku kala, joo, kuollut eläin on siinä. En mä tiedä mikä se funktio on, miksi se pitää panna siihen kuvaan, mutta jos ihminen kalastaa, niin kuin sanoit, niin miksei se halua tuoda sitä itse tähän kalastamaan? Se on ihan hyvä kertoa mun mielestä siitä. Niin. Sitten mitä onko siinä osa jotain vitsiä sitten kanssa, mutta mä en vielä kärryllä, enkä mä haluan oikeastaan selvittääkään sitä. Mutta nehän on ihan legenda, siis naiset sanoo koko, ei mitään kalakuvia. Mutta jos sä pystyy hyväksyttämään miehen kalastusharrastusta tai kalakuvaa, niin sitten... Mutta eikä kyse ole siitä. Mistä se kyse on? Eihän parisuhteessa olla rajoittaakseen toista. Nimenomaan. Ei tietenkään. Mutta onko tää joku vapauskard, tää kalakuva? Että tällä mä haen vapautta siihen. No, en tiedä, mulla on esimerkiksi se spandex-kuva mun pyöräilyharrastusta. Pitäisikö se niin bännää, että jos se joku tykkää maantien pyöräilystä, niin pitäisikö mulla on jättää pistämättä se rakas maantien pyöräilyharrastuslaji siihen Tinder-profiiliin. Mun mielestä ne on niin asioita, mitkä nämä on just sellaisia asioita, mitkä tavallaan, jos sä lähdet parisuhteeseen, niin sun pitää hyväksyä se, että se ihminen on ihminen. Todellakin. Ja okei, jos se kalastaa, niin näin, miksei se kalakuva olisi siinä. Mutta joo, kyllä mä voin siihen assoisin, että jotain se niin härsyttää. Mutta kai siihen pitäisi mennä itse, että miksi härsyttää sua? Se on hyvä. No mitäs poseeraus, bodaus ja ilman paitaa kuvat, how is
rintalihakset esillä. Nämäkin saa paljon Jos ei niitä ole. Naiset pitäisi varmaan haastatella naisia, koska... No mut siis mä puhun nyt naisten suulla, mitä mä oon saanut kommentteja. Okay. En mä ainakaan itse jotenkin... Ettekö te ole kuullut mukaan näitä? Totta kai. Nyt mä en usko mitään. Äijät ei ole rehellisiä. Siis mitä kuuluu? Että kalastuskuvat ja Oon mä nähnyt jotain, mutta... Mä luulen, että sekin on semmoinen homma, että totta kai nainen tykkää kaunista miesvartalosta. Ja mies tykkää kaunista naisvartalosta. Eihän sitä voi kieltää. Et sit se, että jos jollain on paitaa siellä, se on hyvä kroppa miehellä, niin se on semmoinen, että no en mä tosta voi tykkää, kun toi on niin, miten se näin. Niin se on parempi. Niin, totta kai se tykkää. Aivan. Kyllä mä tykkään, jos Mimmi on siinä hyvä näköisen. Joo, todellakin. Tuleeko siitä vähän semmoinen egomeininki fiilis? Ehkä. Se on. Että sitä ajattelee silleen, että ton täytyy olla itseänsä täynnä, koska just näin. Tuo sen esille. Joo. Tai tuo kalan esille. Onneksi kalan. Nauravan ahven. No sit meillä on profiili kondiksi, sit lähdetään swipaamaan. Kuinka paljon te panostatte siihen, että monta sekuntia tai minuuttia te annatte per profiili? Se riippuu. Joihinkin pysähtyy ja... Niin. Riippuuko se fiiliksestä? Sehän riippuu myös fiiliksestä. Siinä päivä, mikä fiilis? Joo, ding, todella vahvasti muuten sen päivän fiiliksestä. Sitä nimittäin huomaa joskus aina sitten, kun on tullut matchi, että... Aivan. Että mitä ihmettä. Niin, just näin. Niinpä, aivan loistava. Mitä mä olen miettinyt tässä, mutta siis kyllä se tosiaan se varmaan on, että miehet varmaan pistää enemmän oikealle kuin naiset. Naiset tarkempia siinä. Itse huomaan sen, että kyllä mä niinku, mun mielestä moni ihminen on kiinnostava. Mä tykkään tavata ihmisiä, niin kuin mä sanoin, niin miksi mä sitten swipeaisin enemmän oikealle, koska mä mielellään niiden kanssa chattailen ja sitten tapaan, jos ne on kiinnostavia. Mutta itsellä ainakin se perustuu aika pitkälti intuitioon silleen, niin kuin, että se ulkonäkö ei ole niin merkityksellinen siinä kuin voisi kuvitella. Että kyllä niin kuin välillä kun on jotain superpousseja ja hottiksi, niin menee vasemmalle kyllä niin kuin monesti. Joo. Sitten varsinkin kun se menee yli ja kaikkea näin. Ehkä se on se sama juttu kuin on se mies ilman paitaa juttu. Voi olla, nimenomaan. Joo. On. Kyllä. Että se menee tuolla yli. Niin. Joo, kyllä, ja sitten tulee sellainen olo, että ihminen on ehkä täynnä itseään tai mitä lienee. No niin, sitten rehellisyyden nimissä, niin swipaatteko te vasemmalle tai oikealle niin jo ennen kuin te olette lukenut tekstin? Monesti. Joo, eli pelkkä kuva ja sitten, joo, sama juttu. Kyllä se melkein, että se pitää siitä kuvasta herätä se mielenkiintoista. Niin, jos miettii, tämä mun lempi niin vertailu on se, että jos menet baariin, tai menit baariin silloin, kun vielä baarit oli olemassa, anteeksi kaikki baariyhteet, niin tavallaan, ethän sä nyt mene siis semmoisen ihmisen kanssa jutteluun, joka ei sua niinku kiinnostaa ulkoisesti. Hyvä vertaus. Ethän sä mene, tai siis en mä ainakaan mene. Mitä sä teet? Ei, mutta se saattaa, elämä saattaa joskus törmäyttää. Niin joo, se, mutta siis, ja sitten voi olla, että joku tietty, miten hän kantaa itseään, tai joku vaihekappale, joku hassu juttu, mikä toinen ei sitten kiinnittää huomioon. Niin kiinnittää huomioon. On se ihan selvä näin, että se ulkoinen habitus, mitä se sitten onkaan, niin merkkaa jotain. Mulle se on ainakin se ensimmäinen juttu. Ja sitten kun sä kysyt teksti vai kuva, niin totta kai kuva ensin. Ja sitten jos kuvat on kiinnostavat, mulle teksti. Ja mä tiedän, että mä oon jonkun verran kipullut tämän ulkonäköjutun kanssa, ollaan juteltu. Ja tää oli hyvä vertaus, kun mä en kerta kaikkea, jos en mä syty jollain tapaa, niin en mä saa siitä. Ja mä oon joskus miettinyt, että mikä vika mussa on siinä. Ei se ole mitään vikaa. Pitäähän se semmoinen kipinä olla joka tapauksessa. Niin pitää. Ja kun, sehän on kaikkein makeinta, kun ei ole mitään X-prototyyppiä, että just tämmönen, vaan siellähän voi olla tosi kauniit silmät. Mutta se onkin makea vielä tuohon, kun menee niinku just enemmän ehkä intuitiopohjalla silleen, että kun se tulee se joku ihminen silleen, että tässä on jotain makeaa tästä. Näettekö te muuten silloin, kun tulee joku kiva ihminen, joku kuva ja sitten sä visioit jo, että vitsi kun me oltaan senkaan jo jossain Espanjassa. Niin just näin. Ei ole kyllä tullut. Toi on vaarallista. Eikö te toi on vaarallista oikeesti. Niin on. Koska sulla on niinku tarinaa jo, mihin sä tulet pettymään. Ja sehän on se deittiapsien, jos nyt jotain ongelmia lähtee hakemaan niistä, niin kuin mä en näe niissä paljon ongelmia, mutta tämä on ongelma, että
jos sä just visioit ja sit sä chattailet jumalata, anteeksi, Kiro sanoi niin viikko tolkulla ja vaihdat viestejä. Sä luot sit semmosen kuvan sit yksi, mikä totta. Se on sun päässäs. Kyllä. Sit sä tapaat siellä, se on ihan jotain muuta ja that's it. Mä menisin itse asiassa eka sanoa, Ja kukaan ei ole syyllistynyt mukaan tähän. Mä oon syyllistynyt Olen tähän. syyllistynyt. No niin, mä pelästyin, että täällä on niin satana kypsää. Ei. Tääkin nyt ennakkoluulot kasvaa aina syödessä. Mut siis mä menisin eka sanoa, että ei se tolleen mene, jos sä näet. Et toisaalta mun mielestä pitää niitä antaa, se intuition pitää antaa tulla, mutta kunhan sä et lähde niiden vietäväksi. Joo. Se Se on just tavallaan niin, koska sit just menee, että sä lähdet ruokkiin sitä ja sit se lähtee väärään suuntaan. Ja se ei totta. Niin. Se ei todellakaan totta. Se on just, ja sit kun tapaa, niin sit jotenkin niinku se ei olekaan se. Joo. Ai vähän. Et kyllä se nopea tapaaminen on kyllä niinku hyvä juttu. Sit tuntee niinku kyllä sen, että mitä siinä onko siinä mitään. Mennään turn-offeihin, kun sä otat sulla tulee siinä Tinderi esiin ja profiili esiin, niin mitä turn-offeja on se, että hei, en todellakaan. No ei lähdetä red flag linjalle liikaa, mutta siis sanotaan näin, että kyllähän nyt semmoinen jonkunlainen vaikka nyt eksien hirvittävä arvostelu, vaikka siinä profiilissa heti, että mitä lienee tai jotain tämmöistä niin höpö lapsellista juttua, niin hei kamaa, se on historia. Semmoista kaikilla meillä on ja miksi sä tuot sen siihen esiin? Miksi toiset ne vanhat luurannut siihen uuteen juttuun? Tuleeko siellä niin noin? Onhan siellä paljon semmosia jotain. Heitetään mitä tulee mieleen. Mulla tulee prinsessakohtelu. No mitäs tää? Silloin mä tiedän, että kun suhteenhan pitää, sehän on niinku antamista ja saamista. Mut mulla menee prinsessakohtelu jopa vähän niinku sugar daddyn puolelle. Mites boss lady? Ai vitsi, ja nyt haluan left. Joo, ja nyt on pakko sanoa, miksi boss lady menee. Kun se menee just, kun se on pelkkää ego. Se on pelkkää. Hei, nyt kun päästiin tähän, niin mitäs tää strong independent? No se on sama. Koska siis tästäkin voisi varmaan puhua niinku tuntikauppaa. Pari podcastia. Niin, tästä asiasta, koska siis totta kai sehän on hyvä, ole ihmeessä, koska niin sun kuuluukin olla. Ihmisen kuuluu Mutta se on olla. selviytymiskeino, se ei ole elämän asenne. Niin, mutta ei siis, sä voit olla myös niin kuin vahva itsenäinen nainen parisuhteessa. Kyllä. Mutta se on kuuluu olla niin, vahva itsenäinen. Nimenomaan. Siis niinku please. Kyllä. Ole. Niin. Mutta älä julista sitä, Niin. äläkä tee semmoista niinku... Silloin kun se julistetaan, niin se on vähän, että se on niinku sit semmoinen muuri. Minäkin olen vahva itsenäinen mies. Olen tässä tämä muuri tällä puolella. Mutta jävät, ja miten me määritellään vahvuus? Nimenomaan. Tämä on se Aivan oleellinen. Se loistavaa. jätti, kun te tiedätte, kuka mun sankari on, niin se menee aina siihen, että uskaltaa olla... Batman. Uskaltaa olla Robin. Tiedätkö mikä muuten otetaan tavoitteeksi tähän? No. Se on se sankari tuossa meidän kanssa joku kerta. Joo, Tommi voi vähän huonostikaan, nyt sillä on joku sairaus iski. No ehkä me ollaan sit siellä. Mut sit me voidaan, mullahan tässä nämä kortit joka päivä, tästä näin voi nappaa ja voidaan lukea sitten aina. Mutta sitten mitäs tää? Mieti sekunti. No. Tuosta tuli Tommista mieleen se, että mä katsoin kerran jonkun video, missä se oli, kumpi nyt haastatteli kumpaa, siinä oli Jari Sarasvuo. Joo. Niin jotenkin Sarasvuosta oli tullut maalaantunut semmoinen kuva, niin kuin, että vähän semmoinen jotenkin innoittava tyyppi. Mutta sitten kun se puhui Tommin kanssa, mitä helvettiä, se on järjettömän älykäs kaveri. Jari on terveisiä Jarille. Joo, todella. Jari tuli itse asiassa tutuksi tuolla reissun päällä. Hän tuli meidän pöytään istumaan, kun yksi kaveri tunsi sen. Silloin niin mulla oli toi kuva hänestä ennen, en tuntenut tässä se aikaa jo yli 10 vuotta. Hän tuli meidän pöytään istumaan koko illaksi. Me juotiin viiniä ja syötiin lihaa. Anteeksi vegaanit. Mä pyydän anteeksi hirveästi. Anteeksi raikki. Right. Ja siis ihan mieltä tyyppi. Siis se karisma, mikä hän toi siihen, niin näin. Mut ei mennä siihen. Mä oon tehnyt Just mehän sanoin taas projektia. Se siitä. Anteeksi niin, tää, oliko se Minna Kantin sanonta? Joo. Tää ei puolinukkuvaa. Mikä se? Kaikkea muuta paitsi puoli nukkuvaa. nukkuvaa elämää. Ai vittu, kato, se on mulle ihan, se on mulle, silloin puhelin suunnilleen lentää. Mulle se edustaa, kun se on niin käytetty, niin se edustaa mulle sille, että eikö sä nyt keksi mitään muuta. Onko se vähän sama kuin se, että kun aloittaa sen chatin, niin pistää moi? Mutta toisaalta tossakin on, mä monesti käytän moita. Sen takia, koska... Oot kaunis.
Moi mies. Ei vaan se, että mä haluan sen takia, että mä testaan sillä pelkästään, että onko se toinen niinku yhtään niinku. Joo, ja onko se online tai niin, että jos ei se pysty siihen niinku vastaa tyyliin moi, niin sit ei niinku tarvi siihen. Mä en kyllä vastaa moihin. Koska kaikille... Ja siis sehän on toisen aliarvioimista. No en mä tiedä. Mutta se on ihan avaus, jos se toinen ajattelee niin, että se on se avaus. Mutta jos ette te ole online siellä koko ajan. Jos mulla tulee aamulla herää, mulla lukee moi siinä. Sitten se on hyvä, kun maanantaina moi, tiistaina toiselta moi. Ai vittu se. Ai mikä dialogi. On. Yhteys. No, kyllä mä siihen jotain muuta laitan, mutta siis niinku, mun mielestä semmoinen mä aina avaan suht lyhyesti, koska en mä jaksa rupea. Kaikillehan voisi kerrottaa. No ei mä kerron salaisuuden, mitä ei se kerrota muille. No. Okei. Okay. Mulla on semmonen formi siihen ensimmäiseen avaukseen. No. Mä kirjoitin käytännössä aina sen saman formin. Siinä on ensimmäinen kohta on tervehdys, että moikka. Sitten joku kehu siihen. Joo. Mitä siinä on siinä kuvissa tai tekstissä? Joku... Sitä ei kehu. Joku hymy, silmät. Joo. Joku, tiedätkö, kiva, mikä lienee kuva. Mitä lienee? Joku kehu. Kehuhan tuo ihmisen hyvän fiiliksen. Kannattaa laittaa se niin päin, että kaunis oot. Joo, joku semmoinen. Se on paljon runollisempi. Just niin. No sit sen jälkeen pieni, vielä semmonen joku tiiseri itsestä. Minusta, sinusta, hänestä. Joo. Siihen lauseeksi, ei kalaa. Siihen lauseeksi. Ja kolmanneksi sitten mä kysyn aina itse asiassa. Tämä pitää paljastaa, anteeksi nyt, jotka ymmärrätte sen nyt tässä vaiheessa. Mä kysyn aina. Mä kerron itsestäni, että mut tekee onnelliseksi siinä hetkessä, vaikka musiikki, enää laulaminen. Mä kysyn, mikä sut tekee onnelliseksi? Joo, koska se, että jos ihminen ei pysty mulle kertomaan, mistä se tulee onnelliseksi, niin en mä halua semmoista ihmistä elämää. Mä haluan onnea elämää. Se toinen ihminen tukee mun onnea ja mä tuen hänen onnea. Jos ei hän ole onnellinen eikä hän tiedä, mistä hän tulee onnelliseksi, niin se on vähän kesken. Ja vielä syvemmälle, että sitten pitää määritellä myös se onni. Totta kai, mutta sen saa määritellä siis seuraavassa vastauksessa muassa. Tää oli mulla tuli yksi tosi mielenkiintoinen ihminen, mutta mä tiesin, että mulla ei ole aikaa jäädä chattaan, niin mä laitoin, että moikka nimi. Laitan viestin nyt ja kiitän matchista ja kerron, että huomioin matchisi, riennän vielä yhteen palaveriin. Miten sä voit? Että mä haluaisin kuitata, että mä oon nähnyt sen. Oikein hyvä. Niin tää miten sä voit? Joo, sitä mä kysyn usein. Okei, toi on erittäin hyvä. Se on vähän kuin toi onni, mutta se on vähän eri angella. Mutta se voi olla kyllä jengille välilläkin ärsyttävää. Eikä ole. Mutta siis, jos se ärsyttävää, niin se kertoo ihmistä paljon. Niin. Et siis tämähän on siis, eihän me haluta mitään niinku leikkiä tässä. Me halutaan se ihminen tutustua, jos se ihminen ei ole semmoinen, joka tavallaan sopii sun kuvioon, niin sitten se ei ole semmoinen. Ja ei ole paljon, loppukädessä ei ole paljon hienompaa ja välittävämpää kysymystä kuin miten kyllä, sä voit. Mutta sitten mä mietin joskus, että sanotaan, että nyt sulla on fiilis tinderöidä ja sä olisit ihan hirveän luovalla tuulla ja haluaisit kirjoitella. Mutta sehän vaatii ihan hirveän onnen, että se toinen osapuoli on myös. Että se dialogi lähtee, ettei se ole kirjepostia. No, mutta toivotaan niin, että ihminen, joka tulee sinne Tinderiin, ei ole siellä sellainen... Niin, mutta mä luulen, että on. No on. Mutta sehän se just mitä aikaisemminkin tuossa puhuttiin, että se vaatii, että just ne kaikki asiat menee niinku just paikalle, että se on ihan sama missä se tapahtuu, niin sit kun ne on vaan kohtatakseen, niin sitten kohtaa. Niin. Et se... No tuleeko muita tämmöisiä niinku vähän, mitkä on turn offeja? Niitähän on ihan älyttömästi. Tuleeko? Mulla on valitettavasti semmoinen, että jos siinä profiilikuvissa esiintyy niin kuin sillai isosti koira, niin mulla on sellainen, että niin kuin, olenko mä ton koiran jatke vai oletko se riippuvainen tuosta eläimestä, anteeksi nyt kaikki koira-ihmiset, olen kissa-ihminen itse, mutta kyllä siis se on monelle varmaan miehellekin, mutta monelle ihmiselle siis, ei pelkästään naisille, mutta monelle ihmiselle se kotieläin on niin iso asia, sitä tavallaan minuutta ja sitä elämää, että siihen ei edes mahdu toinen ihminen. Joo, siis sama fiilis, että jos ne on eläimiä etupäässä ne kuvat siinä, niin se, vaikka ei se eläimissä mitään vikaa, eläimet on ihan jees, mutta... Kalat sallittiin vittu miehille. Mutta jos se profiili pitäisi kertoa kuitenkin niinku susta. Niin. Ei mitäs tää. Onko siellä nyt 9 kuvaa vai 6 kuvaa, monta sinne pystyy laittamaan, niin... Sitten siellä on niinku... Sanotaan 7 kuvaa, jos 9, niin 7 kuvaa on just koira, kukka, laituri, talo, mutta toikin on, tiedätkö, niin kuin, ruoka. Mä ehkä luulen,
että mulla on pieni hunch, että mistä se johtuu, koska ihmiset ei, se vaatii jotenkin hirveästi, että sä laitat itse sinne, niin kuin, sinne niin kuin tyrkylle. Niin ihmiset pelkää jotenkin sitä, että sä niin kuin mokaat jotain, näytät pahalta, en mä tiedä mitkä ne pelot on, jotain pelkoja joka tapauksessa. Niin sen takia sit sinne mieluummin laitellaan laitureita sun muita. Et tässä olisi kiva istuskella sen mun sielun kumppanin kanssa. Itse asiassa laiturihan ei ole yhtään, sehän voi edustaa myös sitä, että hei Chiga, mulla on mökki. No, mutta onko se vähän ego? Toki. Se voi olla toki sielullinen paikkakin se mökki. Niin. Mutta toki se on sielullinen paikka. Mutta hyvät kuvat ja hei, mitäs tää mulle? Kaikki kuvat aurinkolasien kanssa. Joo, aina menee vasempaan. Mulla itse odottaa yksi ihminen siellä Tinderissä, joka on muuten ihan mukiminen, mutta hänellä on kaikki kuvat armoista. Älkää käyttäkö se. Mutta sekin on sama juttu mun mielestä. Sitä pelkää paljastaa itsensä sinne, olla niin kuin kaikille. Jos mä saisin toivoa, avoin. niin aurinkolasit pitäisi kieltää. Lailla. Melkein. Joo. Et maks 1 kuva 9 aurinkolasista. Mä en ole käyttänyt enää tässä niinku 2 vuoteen ollenkaan. Mulla on niin herkät silmät, mun pakko käyttää. Joo. Tää on sama, että mulla ottaa polveen, mä en voi juosta. Aikoinaan tuli juosta, mulla on polvi ikinä. Mä en viitti sanoa, mitä Finnarilla puhuttiin polvista, että miten ne paranee. Okei. Joo, vielä oli, mikä se on? Niin, sitten on tää, että vaatimuksia. Jumala, pelkkiä vaatimuksia, että sun pitää olla tätä, tykkää tosta ja näin poispäin. Eikä tuo esiin, mitä itse on tuomassa. Niin, tai toivoisin tavallaan, että semmoinen vaatimuslista nimenomaan aika raju. Mutta mä näkisin, että tuossa on vähän sitä, että kun se on niin rajallinen se tekstimäärä. No ihan liian rajallinen. Se pitäisi olla pidempi, että koska sehän on ihan ok, että sulla on ikään kuin jotain, mitä sä haluat. Se, että ne kokee silleen, että on vaatimuksia, sun täytyy olla tämmöinen. Itellähän mulla ei ole periaatteessa semmoisia vaatimuksia, vaan se elää niin kuin se, että jos toisessa on joku juttu, niin siinä ei tarvitse olla jotain toista juttua. Mutta kyllä mä niin sen ymmärrän, että jos joku ihminen on sitä mieltä, että se haluaa semmoisen, millä on vaikka hevonen, että se sitten kirjoittaa sen sinne. Mutta sitten se on vaikea sitten samaan tekstiin myös mahduttaa se kaikki, että mitä mä voin antaa. No kyllä se on aika snaadi se teksti, että niin, se pitää aika dialogi pitää olla. Niin. Tai mulla menee ainakin, mulla tulee sellainen, että mitä nyt, onko se taas vaan? Niin joku juttu siinä on. Joo, kyllä se... Mä tuon itse se, että mitä mä haluan antaa, mitä mä haluan olla. Nimenomaan, siis eikö se nyt kuitenkin ole niin päin, että sä tuot itsesi siihen vaikka pelkojes kanssa tai pelkojes ohi niin kuin esille, ja sen jälkeen toinen katsoo, että millainen tämä tyyppi on. Etkä se tule siihen heti vaatimaan. Näin. Ei niin voi toimia elämässä. Mutta se on vaan yksi tommonen pieni työkalu tässä kaiken universumin sivussa. Mitä on riviemoja? Pelkki emoja. No mä en tiedä, niissä on hauska, niin? Kun joutuu oikein pysähtyä, että mitä tää tarkoittaa, mitä tää tarkoittaa. En mäkään, mutta sitä yrittää miettiä sitten. Mutta tykkään kyllä, jos kuva puhuu niin kuin puolesta. Joo, ja sitten sehän periaatteessa niin egyptiläiset käytti paljon just sitä. Mä tiedän, mikä niitä Tinderi oliko niillä niinku. Mutta tuleeko teillä laiskuus siinä mieleen, että ei edes vittu viitti kirjoittaa pari sanaa? Mulla joku tulee semmonen, ja taas semmonen... Se on se sama se moi. Onko se jotenkin tiivistämistä? No, se on sama se moi juttu. Mulle tulee laiskuus mieleen, jos joku pistää mun moi. Mutta mä oon sen takia sen niin lyhkäisen avauksen. Joo, lyhkäisen muuten yksi sana. Mä haluan, että avaako se toinen myöskin jollain. Mutta jos se aamulla on moi tossa, niin mä voi vetää runot siihen. Mites tyhjä profiili? Ei tekstiä ollenkaan? No jos se sit kommunikaatio on sit sen mahdollisen matchin jälkeen ok, niin miksei. Mutta siis kyllähän se laiskaksi tuntuu se. Jos silmät on sielun pieli, niin sitten mikä siinä? Niin. Koska joillakinhan näkee silleen, että vau, että toi koskettaa syvältä. Ja eikö tää ole aika usein tää kommentti, että no mä käyn nyt siellä, se nyt vaan on, mä aina silloin tällöin. Niin mun kaverit luo tämän profiilin. Joo, sekin on usein. Mutta noin on kanssa sitä pelkoa. En mä täällä itse. Ja sit siinä on jännä joku ja turhautumista. Jännä joku semmonen juttu, että naisilla on usein vieläkin se, että se on häpeä olla Tinderissä. Niin. No niin, just taas siihen pelkoon. Jos me haetaan niinku, tiedätkö, parisuhdetta tai mitä lienee suhdetta. Ei ole olemassa enää 059. Ei 059 eikä paarissa ketään. Strong independent woman vs. tää näin, koska niinku, se on sitä samaa juttua, että sun täytyy olla todella vahva. Jotenkin. Ja sit jos sä oot niinku todella vahva, niin et sä tarvii ketään siihen sun elämään, niin ei... Aivan, eikä tarvii Tinderiä, koska ne tulee ovelle. Se ehkä just se, että niinku, kyllä mä niinku väitän, että totta kai mä tuun itekseni toimeen ja pystyn olemaan.
mulla on hyvä olla ja kaikkea. Mä saan musiikista paljon, mutta mä väitän, että mä en ikinä pysty saavuttaa yksin sitä, mitä mä pystyn saavuttaa sen oikein tyypin. Just näin. Lähellekään. Just pohdin eilen. No kivuissa niin kuin oli eilen tai toissapäivänä, että vaikka tässä 2 vuodessa on ollut niin kuin tosi rankkaa, niin mä oon saavuttanut tosi hienoja asioita. Mutta ei ne tunnu niin vahvalta, kun mä en pääse jakamaan niitä kenenkään kanssa. Mutta se päivä koittaa vielä. Joo, koittaa. Hei, mutta sit, mitäkään, mehän nyt ei varmaan ihan hirveästi ollut äijien kanssa chattailtu siellä Tinderissä. Niin mitäkään me niinku, jos me käännettäisiin toi katse. Mä vähän jäi särähti korvaan toi, että ei varmaan olla. Niin, ei kun itsestäni tiedän, että en ole, niin mä jäin ja mä oon tosi liberaali siis seksuaalikysymyksissä. Joo. Niin mitkäkään siellä on ne äijien, niin kun äsken me osattiin listata nämä naisten jutut, niin mitäkään nämä äijät, kun kalakuvat ei näköjään teille käynyt. Mä tiedän, me pitää haastatella varmaan, koska mä veikkaan, että me ollaan kuitenkin aika harvinainen otos siitä porukasta, niin mitä siellä on, että me pystytään kuitenkin aika tarkkaan määrittelemään, tai ainakin jollain lailla pureutumaan meidän omaan niin kuin sieluelämään ja semmoiseen, niin kuin, että kun jossain tuntuu jotain, niin sitten me ruvetaan heti havainnoimaan, että mikä tää juttu on. Kuinka nopeasti seksikeskustelu auki Tinder-chatissa? Siis niinku seksuaalisuus Joo. No niin. Mikä on sun lempiasento? Niin. Mistä nautit? Niin nopeasti kun se tuntuu niinku luontevalta. Se on niinku ihan ihmisestä kiinni, että jonkun kanssa se lähtee, tiedät kenestä puhutaan, se lähtee niinku ensimmäistä. Tokamiestä, okei. Joo. Mä oon todennut sen, mitä pidemmän aikaa siitä menee, sitä parempi tulee. Missä mielessä parempi? Kun suhdemuotoja on erilaisia. Niin, me sitten lopputuloksen kannalta ei voi ainakaan sanoa, koska jätkä on sinkku kuitenkin. niin, mistä mä... No, jotenkin saamaan sen arvostuksen siltä naiselta. Joo, kyllä. En mä tiedä, mun mielestä kohan se on luonteva siis silleen. Tai toki jos hakee kepeyttä molemmat, niin se on näin. Kyllä mulla on ollut semmosia tässä matkan varrella, silloin nuorempana ja villimpänä, ollut semmosia ihan semmosia avoimempia juttuja, mitkä on sovittu näin. Ja silloinhan se voi lähteä ihan saman tien keskustelusta, että mitä lienee. Että tavallaan, että sehän nyt ihan kiinni, mitä ihmiset hakee. Ja nykyään kun ollaan tämmöisessä maailmassa, missä kaikki on tavallaan sallittua, niin kunhan se on molemmin puolin niin kuin sovittua. Ja se on se tärkeä asia. Se on se kommunikaatio jälleen kerran. Että mitä niin kuin, tavallaan molemmat kumpikin hakee. Ja sitten kun se sovitaan se juttu, niin sitten siinä pysytään. Tai sitten se muutetaan kommunikoimalla. Ei niin, että tehdään jotain. Tässä oli itse asiassa ihan älyttömän hauska juttu, niin mikä mä tajusin omassa päässä, että mulla oli joku asetus väärässä kohtaa. Me oltiin mun vanhimman pojan kanssa terassilla, se vähän niin kuin pakotti mut lähteä, kun mä olin itse, että en mä niin kuin jaksa mihinkään lähteä. Sitten se oli, nyt mennään, ja sitten me oltiin stadissa ja istuttiin siihen terassilla ja siinä oli yksi nainen yhdessä pöydässä, ja kysyi, että mahtuuko tähän, kun se oli muuten aika täyttä. Ja sitten siitä tuli hyvää läppää ja tosi kiva tyyppi ja heitettiin juttuja ja sitten hän lähti siitä meneen, niin sitten mun muksu oli mulle niin, että mitä vittua, että miksi sä niin kysynyt numerolta jotain. Sitten mä jotenkin niin ajattelin silleen, että tosi makea tyyppi, mutta mä en jotenkin näe, että siinä olisi mitään ehkä niin semmoista hauskuusleveliä enempää. Niin sitten miksi mä kysynyt sitä, että, koska jos se olisi ollut silläkin, että joo, ilman muuta, niin sehän olisi, mä jotenkin tein sen puolesta niin päätin, että se ei ole niin ok. Tästä muuten on, ja tunnetteko te, että hei, että toi on liian hyvä, että mä en ole sen, niin kuin, onko sitten kropaltaan tai whatever, mikä tahansa, tuleeko te eteen, että ei toi kummiskaan mua valitse? No ei tommoista ei... Kyllä varmaan joku epävarmuus on aina. Joo, mutta en mä ajattele ikinä tolleen. Niin. Mä en ainakaan nykyään ajattele, että... Niin, mutta luin jostain, että hyvin paljon sitä ei että... Ai niin kuin, että swipea vasemmalle, koska se on liian hyvä. Niin just joo. Voi olla, joo. Mutta se on kiinnostava homma, koska kaikkihan me muutetaan elämän aikana ja tavallaan ne niin kuin tietyt preferenssit ja levelit, missä sitten ollaan milläkin tasolla, niin muuttuu. Joo. Ja se on itse asiassa toi ihan makea, kun monesti puhutaan just jostain 50 kriisistä tai mistä nyt ikinä. Niin se semmoinen. Niin, siis toi on, että mä oon niinku sanonut, että mä oon digannut itsestäni koko ajan enemmän. Niin, mä oon just sanonut sitä, mä oon parhaimmillaan nykyään. Joo, mä oon niinku koko ajan vaan niinku, koko ajan dikkaan itsestäni enemmän. Toki nyt niinku tää 2,5 vuotta selvinpäin, niin siis ihan mieletöntä. Mut siis ikääntyminen on jees, koska niinku ajatukset koko ajan vaan paranee jotenkin. Tai siis se laajenee se
näkökulma. Itse asiassa sanoin mun vanhimmalle pojalle kerran, kun se oli 20, me väännettiin jostain jutusta, niin mä sanoin, että jutellaan, että mä en jaksa enää sitten niin jotenkin. Mä sanoin, että jutellaan tästä sitten, kun sä oot 40. Niin sit se otti vähän itteensä, mikä ymmärrän, tai itse asiassa vähän ymmärsin myöhemmin, mä puhuin sen kanssa. Niin se oli, että sit kun mä oon 40, niin sanot sä sitten, että jutellaan tästä sitten, kun mä oon 60, niin mä sanoin, että todennäköisesti. Mutta tää oli hyvä, hei, tää yhteisymmärrys ja näin, kun miehet nyt hakee vaikka pitkäaikaista parisuudet tosi tarkoituksella ja sitten vedetään seksi niin kuin heti siihen alkuun. Niin se on kyllä niin pelisilmättömyyttä. Niin, joo, mutta sit, jos se menee silleen, kyllä sen aistii siitä. Mutta mä vaihdoin se sinne itse asiassa, onko siinä nyt hetken hupia vai mikä se on. Ajattelin, että ei se etsimällä löydy kuitenkaan. Niin ja mulla on vaihdellut. Mä oon käynyt varmaan kaikki levelit läpi. Niin kuin hetken hupia, pitkä. Sekin on jännä tavallaan, että ihmiset tarttuu siihen tavallaan. Mä olen kysynyt, mulla on sitten tavallaan se lyhyttä ja tai pitkää, mikä lienee tämmöinen niin ihan vuolivillainen juttu. Sitten ihmiset kysyvät, mitä tämä tarkoittaa? Mä tarkoittaa sitä, että jos ihminen tulee mun elämään ja se tuntuu hyvältä, niin ei siis lähde siitä. Joo, kyllä se... Tai siis toivottavasti ei lähde. Se ei ole sitä vaihtoehtoa, että mä etsin sielun kumppania. No nythän tuli jossain kohtaa se niin kuin tosi tarkoituksella. Ja joo, mutta ei se ole vielä lähelläkään. Mutta tavallaan onhan se lyhyt hommakin tosi tarkoituksella. Se tarkoitus on vaan eri. Kyllä. Tavallaan, että hassu niin kuin tavallaan kommentti. Ja mitäs nää, no sit on nää, no ei onsseja ja FBBitä ja näitä. Tätäkin mä oon miettinyt ihan super paljon. No jos on vähän sama, niin kuin, että mä harrastan yhden juttuja ja kertoo sen saman niin sängyssä. Joo. Mutta mä oon funtsinut sen nyt niin, tai yrittänyt sanoakin sen, että jos tässä on nyt Tomi ja Pirkko ja sitten Tomi ja Pirkko harrastaa seksiä, niin miksi jättää se yhteen kertaan? Niin kuin voi harrastaa 2 kertaa. 2 kertaa, ja jos me viihdytään muutenkin yhdessä. Näin. Sehän just se juttu, että asiahan kehittyy sitten kehittymisen kautta. Eli tavallaan jos se tuntuu hyvältä, niin kuka nyt semmoista hommasta lähtee pois, kun se tuntuu hyvältä? Onko tätä samaa tuli mieleen? Onko tätä samaa just, että ei mun tarvii ketään täältä hakea juttuja? Mä en ainakaan halua seksiä. Mä luulen, että kyllä mä nyt sen verran oon jutellut, että kyllähän nuo naiset on niin helvetin kypsiä siellä, kun ne saa vittu ehdotuksia saman tien ja pullia pimppiä koko ajan. Tiedätkö mitä? Mulla tuli tässä semmoinen fiilis, koska mä ehkä itteni sain vähän kiinni siitä. Kun tässä oli tää, mistä mä puhuin, että oli se semmoinen jonkun eristäminen, mutta eristettiin kaikesta, kun ei ole mitään. Niin sit nyt tiedätkö, kun niitä matcheja on ruvennut tuleekin, niin sit rupeaa tulla semmoinen kylläinen karhuefekti, että sä syöt vaan silmät niistä lohista. Niin onko se sitä, että kun sitä onkin siinä, niin sit on helppo laittaakin, että miten olisi. Totta kai. Joo, kyllä. Kysymä ja tarinan laki tulee tossa. Kaihan sitä nuorempana kuulee, että en mä itse ole. Mä oon ollut tosi kiltti nuorena, mutta on edelleen kiltti. Mutta siis se, että mentiin baariin ja ensimmäinen lause oli, että vaikka pane tyyppisesti. Ja sitten joku onnistukin. Että en mä ikinä itse uskaltanut niitä. Mutta kyllä mä oon niin ymmärtänyt nyt naisen, että siellä on aivan riittävästi. Ihan tosi paljon. Joo, kyllähän se silloinhan tää on just se toinen juttu. Eli kun aina kun lähtee jotain tekemään, niin kyllähän se pitäisi erottua jollain siitä massasta. No mutta eikö tolle erota? No niin, jos se on 99% niin silloinhan se on vasemmalle. Mutta et sä näe sitä. Niin, mutta jos se on sama, että eka viesti on sitä, vaikka jos miten teet sä Shakespeare-kaveri, jos se eka viesti on toi, niin sit sä... Mutta sit siinä luulisi olevan se vielä, että ihmisen pitäisi olla sen verran älykäs sillä, että jos sä hakkaat sen pään niin 100 kertaa seinään, että se 101 kertaa voisi olla niin erilainen. No mieti, jos 102 kerran irtoakin ja jopa lauseella, että hei mä tuun nyt panee sua tai jotain. Mieti, sehän palkitsee miehiä sitten. Tää pitäisi olla kyllä live, että me saatais tähän näin, että joku voisi lähettää sitten niinku meille viestiä koko ajan. Aivan joo, tärkeet. Niin, koska nyt olisi hyvä saada tietää se, että onko tää toiminut. Nyt me ollaan swipeailtu ja nähty mahdollisuudet ja uhat ja turn-offit ja näin. No sitten, treffit, siinäkin se on ihan super, kun se keskustelu on semmoista ihanaa dynamiikkaa, kun se vaan soljuu ja niin kuin näin. Ja tossa tullaan sitten pelko. Se on vähän turn-offi, kun niinku, niinku 3 kuukautta pitää puhua ja sitten ehkä saa tietää oikein nimen ja ehkä asuinkunnan. No siis toi on ihan extreme. Mulla on semmoinen tapa,
mulla on ollut paljon tästä tapoja. Mä oon tullut siis vuodesta 2017 niin pitkän parisuhteen jälkeen niin tavallaan on ja off-single. Tietenkin olen seurustellut niin kuin sanottua. Mutta se, että mulla on ollut sellainen tapa, että mä testaan sen ihmisen ensimmäisen treffeillä. Niin kuin rumasti sanottua testaan. Sen konseptinimi on parisuhde. Mä ajattelin, että se konsepti on moi. Ei parisuhde, vaan terapiakävely. Joo. Tai traumakävely, jompikumpi. Ja mä vien sen ihmisen kävelylle tai kahville. Kävely toimii mulla aivan toimii paremmin. Sitten mä kerron kaiken mun kipeimmän shitin, mitä mun sisällä on. Mitä on paljon tullut 50 vuotta. Siis fyysisiä ja henkisiä asioita. Ja mä katson, miten se ihminen reagoi. Tuo varmaan kieltämättä tiputtaa aika hyvältä. Tiputtaa porukkaa pois, mutta se tippuu. Koska ne ei pysty hanskaamaan sitä elämää, mikä on kipeätä. Jos ne pystyy ottaa empaattisesti sun kipuja vastaan ja kohtaamaan ne empaattisesti, ehkä kertoa omia juttuja siitä, tai tavallaan sellainen empaattisesti menemään siihen mun kipuun mukaan, niin sitten ne kyllä on valmiit. Ja mun täytyy myöntää, että nyt tietysti puhutaan, tää keväinen juttu, mikä oli, niin tää mun konsepti, mä en tehnyt sitä tämän ihmisen kanssa. Mä olisin nähnyt sen, että se ihminen ei ole kykeneväinen kaikkeen siihen, mitä mä oletan, että se on kykeneväinen. Tuossa on omat riskinsä kyllä. Mä näen siis kyllä ton pointin tuossa, mutta siinä on just sekin, että sitten niinku helposti siinä maalaa sille toiselle jokseenkin ehkä itsekään kuvan kertoo omasta itsestään. Siis se on dialogi. Joo. Niin on sitten, jos se menee niinku dialogiin. Ja tää on taas sankari, niin tää on suuruutta. Koska heti päässä se pitäisi mennä silleen, että pieni. Niin just näin. Keskustellaan, sä oot kiinnostunut hänen niinku Mutta jos hän kertoo niin vastavuoroisesti. Tämä on tärkeä asia, että ei tietenkään tuppisuna, silloin se ihminen ei ole valmis. Mutta jos sä haluat vaan pimpsaa lyhyestä aikaisesti, niin kerrot silloin. No erilaiset traumat sitten. Niin. Eli et. Kyllä mä kerron silloinkin. Okay. Se on kyllä se sama ihminen sitten tavallaan, kyllä se toimii siinäkin. Mutta se on niinku tavallaan semmoinen testi, että moni ihminenhän menee lukkoon ja se on ymmärrettävää, jos menee lukkoon. Ja mistä tavallaan minä tavallaan. Yksi mun terapeuttiystävä sanoi, että Janne, sä oot semmoinen ultra-avoin ihminen. No sama. Mun terapeutti sanoi, että mä rajaton. Se on sama terapeutti muuten. Pitäisikö munkin alkaa käymään? Ai vittu. Ei kertatikin. Ei. Meillä oli voidaan me kertoa tää. Että kun me tavattiin siis muutama kuukausi sitten ja juteltiin, niin me todettiin, että vittu, meillä on sama terapeutti ollut. Joo. Mulla oli vielä. Niin, no sit jos sä kerrot tämmösen niin kun itsestäsi ja vähän syvällisempää, niin sit jos, mitäs se kun tulee tämmönen vastaan? No, elämä on. Tai näitä sloganeita tai näin. Kyllä niistä yli pääsee. Niin, aika parantaa haavat. Unohdat vaan. Niin, unohdatu. Unohtaminen ei ole kyllä vaihtoehto, se on ihan selkeä juttu. Kaikki pitää käsitellä asiat, koska se ei kyllä kompensoida ja aika, joo. Vitsi. Blokkaat vaan ja unohdat. Joo. Ja dokaat vähän. Joo, ja otat uusia ihmisiä elämääsi. Kyllä niitä uusia. Joo. Tiedät kyllä kenestä puhutaan. Mutta ne on hauska, ne on muuten just noin tommoset traumapondit, mistä niinku paljon nyt puhutaan, mitkä niinku trendaa. Siis puhut traumakemiasta. Niin. Se on ihan ja tuohan niissä vinha perä. Sukat pyörii jalassa. Sitä editään ehkä just semmoista. Hei, tosta muuten tuli, monethan odottaa, että tuut ja niinku, että sukat alkaa pyöriä jaloissa, niin sekin on vähän kyllä, se ei ole turn off, se on vähän semmonen, että Mulle se on turn off. Okei. Se on saman turn off. Okei. No mä ajattelen sen niin, että häntä pitää vähän opettaa, mistä on kyse. Ai siis niin, että vastapuolella pyörii sukat jalassa. Niin. No joo, mutta se on... Opettaa mistä kysyä sillä tälleen. ei kun vaan, että kertoo sen, että koska mä oon itse ollut muutamia tai useat kertaa vittu niinku mikä tunne tää on, ja mä en oo edes nähnyt sitä. Mulla oli yksi ihminen, ketä mä ikävöin, me molemmat ikävyydet on ja me ei oltu edes nähty. Just näin. Ja sit tässä on vuosisadan rakkaustarina, vittu. Ja sit kun se on traumakemia, se on hurjan. Sehän on 95% traumakemia. Mutta hyvä, kun tuossa sanoo tommosen vuosisadan rakkaustarina, niin pitäisi saman tien ottaa kitaraa ja niinpä. Lähtee heti soimaan päässä. Joo. Mitäs ikähaarukka? Ootteko vaihdellut paljon siitä? Mulla on aika laaja, koska
Mikä on vaan numero. Joo. Näin se on. Mä sain joskus Threadsissa sikaa siitä, että kerron, kun mä tai jotenkin sivulaisesta tuli ilmi, että olen tapannut jotain nuorempaa. Niin kuin, ei tietenkään mitään lasta, mutta nuorempaa ihmistä. Niin sitten sieltä tuli joku lauma jotain ihmisiä paheksumaan, kun ei tällaista saa tehdä. Miksei? Aivan. Siis hyvin harvoin tulee, sanotaan semmoista niin kuin alle 30, mikä olisi jollain lailla sielullisesti hyvällä levelillä, että pystyy keskustelemaan, mutta kun niitä tulee. Tulee niitä. Ja siinä on, joo. Mä oon sanonut, että tämä on varmaan ärsyttävää. Välillä yllättyy oikein silleen, what? Että mä en kohtaa numerot, vaan ihmiset. Kyllä. Mitäs vanhempi? Sama juttu. Vanhempi kuin minä vai? Niin. Joo, tulee kans välillä silleen, että wow. Joo, ja siinä mitään, siis ikä on numero toisessa. Kyllä. Mutta kyllähän siinä monesti tulee sitten valitettavasti se, että jos on 70, niin ehkä ne kuvat ei sitten enää sit sillä välttämättä voi olla, että viehdyttääkin, mutta harvemmin. Et kyllähän sitten taas jälleen kerran kun menet baariin ja jos siellä on sitten ihminen, joka ei kiinnosta, niin sitten ei kiinnosta. Miten te näette muuten tämmöistä? Mä oon miettinyt, että kun miehiltäkin odotetaan niin kuin laadukkaita kuvia, siellä ei ole. Ja eikä ole kyllä naisillakaan, mutta ne on varmaan enemmänkin. Mutta sanotaan, että sä näet, niin kuin, että on ihan kauniit silmät, kivat piirteet, mutta sitten se, niin kuin, se kuva on jotenkin niin kuin otettu sieltä. Onko merkitystä? Mulle ei ainakaan kyllä hirveästi. Se jotenkin pystyy lukemaan sieltä elämän välistä. Niin näin. Mulla tuli muuten mieleen. Threadsissä julkaistut kuvat on paljon parempia kuin Tinder. Monesti. Vitsi, mulla tulee kun on tullut vastaan ihmisiä sekä siellä ja sitten Tinderissä silleen, että ei niin kuin näin. Niinpä. Ja sitten kun tulee Thread, wow! Niinpä. Luonnollisempi. Paljon luonnollisempi, jolloin meidän pitäisi ottaa niitä kuvia. Just näin. Että se ihmiset niinku uskaltaa panna Threadsiin niitä luonnollisia kuvia, mitä ne ei uskalla panna Tinderiin. No mites jäbä tämmönen, kun treffeille, jos se, pitääkö olla koko vartalokuva? Pitää. Mä oon oikeastaan kokenut sitä ehkä tarpeelliseksi. Mä menen tuonne Jannen puoleen, koska mua varoitettiin siitä, että naiset peittelee silloin jotain, jos... Miehetkin peittelee. Niin, totta kai. No. Niin. Aika monestihan niissä on aika paljon kaikki näköisiä filtterejä. Ai jaa, mutta siis kyllä se koko vartalokuva kuitenkin niin kertoo sen ihmisen, miten se kantaa itseään. Kyllä. Mä puhun nyt välttämättä siitä, että mikä se niin rasvaprosentti on, vaan se, että miten se ihminen kantaa itseään. Ja korkea rasvaprosenttihan ei ole huono välttämättä. Ei, vaan siis se on just nimenomaan. Just näin. Mulla on siis ollut ongelmia seksuaalisesti hirveän harvoin niitä ollut elämässäni, mutta mulla on ollut 2 mallivartaloisen ihmisen. Joo. Eli niin malli, eli siis niin hirvittävä lahja. Joo. Niin se on mulla niin enemmän turn off kuin turn on. Just näin. Ja siksi, vaikka mullahan lukee siis, mulla on liikunnallinen, mutta sitten on tää sporttinen. Tää on herättänyt keskustelua. Aivan. Sporttinen on herättänyt keskustelua. Ja kun se ei tarkoita sitä just, että on niinku, se on jotain lihaksen ja läskin niinku yhteispeliä, that's it. Ja kato jenkkipulista, siellä on sporttisia ihmisiä, jotka painaa 200 kiloa. Ja sit kumminkin se kaikkein tärkein mulla on sit siellä on naisellisuus. Se on mulle niinku. Ja sekin on semmoinen termi, mikä on niinku tosi laaja. Hyvin laaja. Et esimerkiksi lyhythiuksinen nainen voi olla todella naisellinen. Kyllä, sitähän moni mies niinku karttaa. Joo, se ei vaikuta niinku todella. Mulla on itse vähän semmoinen fetissi lyhythiuksisiin naisiin. Ai nyt? On ollut. Joo. Tai on edelleen. Siinä on muuten joku, mä rakastan isoja hiuksia, mutta samalla vitsi kun jotkut lyhyet ja ne on siis sillä, wow. Niin, sit katso, se tulee se naisen joku siinä on ihme juttu. Kyllä jos on makea niska ja kaula, niin se on kyllä niinku... Ja sit kun ne on käynyt kampaa ja niinku se... Mut samalla pitkät hiukset menee kans kyllä niinku... Vitsi, joo. Mut se on jotenkin jännä, miten ne... Kaikki on... Tää on syvällisiä juttuja, missä me puhutaan. Joo, todella. Sallittakoon ne, koska nyt meidän pitää pyrkiä olemaan niin tuolla niinku markkinoilla, mitä muu kaikkea. Etäisyysjäbät. Ei, mulla on 1 km paljon siellä on maksimit. Joo, mä taisin pistää siihen Anna-lehden haastatteluun jonkun tyhmän, että niinku 2
mitä lienee 50 kilsan säteellä, mutta ei se niin ole. Että mulla on ollut mun pisin siis romanttinen ihmissuhde tai mun lasten äidin suhteen jälkeen oli 450 kilsaa etäisyys. Eli se oli etäisyys. Ja se toimi siinä tässä varsin ok tai hyvin. Sitten tuli 100 kilsaa tämä edellinen. Sitten mulla on ollut naapurin tyttöjä. Melkeinpä. Naisia. Niin, tytötellä niin just 40 tyttöjä. Tää on haaste. Tää siis, mä huomaan, mulla tulee tosi paljon niinku viestejä. Tampere, Kuopio, Seinäjoki. Tiedätkö mitä? No. Meidän pitää lähteä Tampereen. Eikö nimenomaan siis, mä sanon nyt tämän suoraan, että siis tuolla maakunnissa. Ja me ollaan siis Vantaalla. Me ollaan Vantaalla, joo. Maakunnissa on tarve, isompi tarve tällaisille meidän kaltaisille ihmisille. Mä oon huomannut sen. Siellä ei ole ehkä tämmöisiä meidän kaltaisia ihmisiä, jotka puhuu muustakin kuin autoista ja jalkapallosta. Näin mä väitän, tää on mun väite. Voitte kommentoida, jos... Mä oon miettinyt tämän välimatkan nyt näin, että alkuun se on haaste. Mä myönnän sen. On. Kun naiset kysyy, että onko tämä väline, että tahtotila kun löytyy, niin aina järjestyy. Näin se on. Mutta alkuun mä tarviin sen ajan, sen helppouden siihen alkuun. Sitten kun tulee rakkautta, niin siinä on ihan sama paljon se välimatka. Mutta tässä päästään just taas siihen, että kun sitä yritetään väkisin vähän tekemään tehdä. Sitten kun se tulee, niin se on ihan sama, mitä se on. Kun se oikea tyyppi vaan sattuu sun nenä eteen, niin se on sama, vaikka se asuu kuussa. Mutta se tärkeä asia tässä on, että muistakaa se, tai muistakaa nyt siellä ruudun toisella puolella se, että kyllähän se uuden ihmissuhteen virittäminen tai kehittäminen tai näin, se ottaa aikaa ja se vaatii yhteistä aikaa. Jos ei sulla yhteistä aikaa antaa, tai aikaa antaa, onko se koira tai lapset tai bodaus tai mikä lienee musiikkiharrastus, vie niin paljon aikaa, kalastus, vie niin paljon aikaa, että sä et ehdi sitä ihmistä niinku tavata riittävästi. Priorisointi. Ja sitten tulee se, että jos se on jossain Oulussa. Mutta mä oon sitä mieltä, että siellä on se tyyppi, just, mikä niinku mätsää sen kanssa. Kummatkaan ei kerkeä muuta antaa kuin silloin yksi viikonloppu hotellissa. Joo, mutta mä oon Bullin kanssa siitä samaa mieltä, että kyllä mulle vaatii se alku vaatii se tutustumisvaiheen, missä pitää olla intensiivisesti, että sulla syntyy, että vau, mikä tyyppi, wow. Ja nyt mä oon valmis antamaan tästä elämästäni, että vaikka se on tuolla kuussa. Kyllä mä oon samaa mieltä. Niin, se tutustumisvaihe on hirveän tärkeä ja älkää sitä unohtaa. Että se mun sielun kumppani on varmasti täytyy olla semmoinen, tai se on sellainen. Sanotaan, että se on sellainen, että se on kanssa niinku aikaa antaa mulle myös. Kuopiolaisilta on tullut aina hyvää kuittia, kun sittenhän tulee mä kommentoin, että voi vitsi, että sä oot kaukana tai jotain. Niin, no sittenhän nyt tulee vasta niitä kaukana Kuopioon, mutta sitten Kuopio lentää niinku tuolle tunnissa. Hei, me oikeasti pitää sitten tässä kunhan tehdään näitä muutamia, rupeat tekemään turneet, käydään Tampereella ja Kuopiossa ja Joensuussa, koska Joensuussa on älyttömän upeita naisia. Mä lähden muuten huomioon Joensuun. Näin vai? Joo, mä oon tehdä se. No helvetti, mä lähden messiin. Onko sulla numeroita? Sitten mulla oli vielä joku vielä oli tuohon viimeinen. Mutta Tämähän oli kuitenkin vielä suht pintapuolista. Pintapuolista testailua. Raapasua ja testailua. Niin. Mutta toivottavasti tämä sopii lenkille, toivottavasti tämä sopii nukkumaan menoon, rauhalliseen aikaan. Joo. Tai vaikka kotitöitä kun tekee. Seuraavassa jaksossa ruvetaan sitten ehkä porautua sitten vähän diipimmin. Joo. Sitten pitää uskaltaa jäbät kanssa. Eikä olla koko ajan noin saatana viisaita, kun tekin leikitte äsken olevana. Siis mehän uskalletaan. No niin, hyvä. Mennäänkö täällä? Mennään täällä. Tää on hyvä tästä. Tää oli tosi kiva. Tää oli terapeuttista. Niin just. Ja jolloin avoimuus. Ja sitä tää tulee olemaan varmastikin isossa osassa varmaan, että tässä saa omia ajatuksia. Aina yksi vinkki muuten mä annan nyt, niin kuin, minkä nyt olen oivaltanut vuosien aikana, mutta jotenkin korostuu tänä päivänä vielä enemmän. Onko sitten Tinderistä? Luo turvallinen fiilis. Vittu se on, ja pidä se siis. Älä vaan luo, vaan niin kuin luo se on ihan. Tää on tärkeä. Koska tänä kesänä olet turvallinen. Nimenomaan. Tänä kesänä mä sain 2 jännää määritelmää itsestäni lähes käytännössä tuntemattomilta naisilta, 2 eri naista. Toinen on se, että ihminen sanoo 10 minuutin jälkeen, että sä oot turvallinen mies. Mä sanoin, okei, isoja sanoja. Hän on ihminen, joka aistii, on mun nykyinen ystävä, kaveri, aistii ihmistä energioita, niin mä luotin siihen. Toinen oli se, että
nainen, joka ei tuntenut mua, sanoi, tai kutsui mua The Wild One. Niin turvallinen mies ja Wild One. Sanoin, että okei, että molemmat puolet löytyy. Eihän ne toisiaan pois, mutta se turvallisuus on hirvittävän tärkeä. Se on hirvittävän tärkeä. Mitä se sitten onkin? Se on ihan eri asia eri ihmisille. Toi on kanssa turvallisuus ollut kans kyllä semmoinen, että se on niinku kuulemma välittynyt kyllä niinku tosi nopeasti. Tulee semmoinen fiilis, että niinku pystyy oma itsensä. Mutta tiedätkö mitä? No. Tähän turvallisuuteen. Mielenkiintoinen asia on se, että mä kerron tästä traumakävelykonseptista. Joku ihminen kokee sen turvalliseksi. Kun mä kerron itsestäni näin. Joku kokee sen turvattomaksi, koska mä kerron liikaa. Että hän ahdistuu. Koska hän on niin, just niin. Mutta se on eri. Se ihminen, joka julistaa olevansa universaalisti turvallinen ihminen, ei tiedä, mistä se puhuu. Semmoista ei ole olemaskaan. Joku ihminen on turvallinen toiselle, toinen on toiselle. Totta kai mä ymmärrän väkivaltaa, nämä on toinen juttu, mutta sitten semmoinen henkilön turva, se on niin ja kaikki takertuvuus ja vittu, että stalkkaaminen, se on muut kaikki näin. No niin, päätetään tähän, ettei venyttä pidempi. Ollaan turvallisia. Turvallisia. Yes. Kiitos jätkät tästä. Turvallista viikkoa. Joo. Hyvä tästä tulee, kuten maalla. No niin. Ja miten sun loppu menee, että kaikki menee kumminkin päin vittu? Ei, se on sitä ei enää. No niin ihanaa, mä opin tuntea sut, kato sitä. Ihana muutos sussa. Se Naistenlehti oli artikkeli susta. Se oli synkkää aikaa. Ninan muutos. Oli silloin synkkä. Hei, tää oli hauskaa. Painahan offia sieltä. Yes. Mistä se pannaan? Tässä.